Seuraavana verhona on Zonker Streamer. Ja aloitetaan niin, että laitetaan täältä. Meillä se soi tarpeeksi. Kyllä se soi se vähän jousta. Eli lähdetään täältä koukun edestä tuomaan lankaa tänne taakse. Tuodaan se tuohon koukun kuvitellun kärjen kohdalle. Löysä pois. Ja kierre kiinni. Tämä kierre tuonne taakse roikkuu ja otetaan mustaa duppingia, mitä pussista löytyy. Tätä saattaa duppausta harjoitella niin paljon kuin haluaa. Tää on ihan. Ja tähän löytyy erilaisia apuvälineitä, mutta mun mielestä tää tyyli vaan on paras ja tykkään näin näitä tehdä. Ja sen jälkeen kun meillä on tämmönen sopiva pätkä tuossa duppingia, niin lähdetään tätä tuomaan täältä koukun takaa pikkuhiljaa tänne eteen. Koitetaan katsoa, että tuo runko tulee niin sanotusti jollain asteella tasaiseksi. Vähän otetaan lisää siitä. Pistetään ihan inanempia tuohon. Se nyt haittaa, jos tää on tässä edessä ja tulee tämmönen vähän korkeampi kohta, koska se mukavasti sitten nostaa tota siipeä. Sitten meillä on täällä mustaa kani Zonkeria. Ja otetaan siitä tämmönen pätkä. Nyt kun katsotaan tätä, niin täällä on tää ruoto on tämmönen aika paksu, missä tää on kiinni. Niin mä teen tänne ainakin niin, että otan sakset ja teen tänne tämmösen pienen varovasti leikkaa vähän ohennan tätä täältä perästä, niin se parantaa sen uintiominaisuuksia ja tulee semmoinen vähän niinku ohkaisempi. Eli idea mulla on tässä se, että toi siiven kärki siellä ohjaa, niin se elää paremmin sitten siellä vedessä. Ja katsotaan tähän tämmönen sopiva pätkä. Tämä voi katsoa niin, että tämä nahka suurin piirtein nyt loppuu tuohon mihin tämä koukkukin, niin se ei ainakaan niin helposti sitten kieppaa märkänä tänne koukun taakse. Ja sitten nyt voi tässä vähän mittailla noin. Sitten saksastaan tuosta tasainen pätkä pois ja tästä kärjestä niin kiinnitetään se tänne koukun eteen. Eli nyt meillä on tämä siipi tässä vapaana. Sen jälkeen kun meillä on tämä kierre, niin me lähdetään täältä välistä kattoon sopiva paikka, mistä me aina kierre tuodaan. Eli idea on, että tällä kierteellä kiinnitetään tämä siipi tähän lopullisesti. Tämä saattaa ekalla kerralla tuntua hankalalta, mutta kyllä se siitä sitten lähtee. Noin meillä on siellä. Yksi. Voi tuoda tästä niin kuin suurin piirtein varmaan 4-5 kiepillä taas. Ja
Tänne voi suhteellisen tiukkaan vetää, että tähän tarvii repiä, mutta... Sieltä semmoset sopivat värit löytyy. Tykkään itse tästä Zonkerista materiaalina tosi paljon muutenkin. Tää on todella helppokäyttöinen ja kalat tykkää. Sen jälkeen otetaan langalla kierre kiinni ja vedetään tuosta näin se pari kolme kieppiä selkeä. Mä koitan sen vielä tuonne vahventaa niin, että se varmasti jää lukkoon. Tämän jälkeen meillä on täällä kimalletta, niin mä teen tästä kimalteesta tämmöiset kylkiviivat tähän. Suurin piirtein tämän siiven pituus on ihan hyvä pituus. Laitetaan se ensin tosta kieppi ja kaksi kii. Sen jälkeen taitetaan ja pistetään siihen pari kieppiä lankaa noin. Sitten me voidaan se leikata. Mä yleensä nämä kimalteet leikkaa niin, että ne ei ole tasapitkät. Toiselle puolelle sama. Nämä varkahtelee hienosti siellä vedessä. Sitten meillä on punainen villa, mistä tehdään niin sanotusti tänne tämmöiset kidukset. Eli otetaan villasta. Me voitaisiin itse asiassa tähän tehdä kyllä niinkin, että me otetaan, laitetaan tää kiinni, tää villa, laitetaan tänne tämmönen. Tehdään sitä vähän sellainen niinku modifioituna. Niin näitä saa tehdä myös moneen eri tyyliin, mutta laitetaan tää villa ja tähän siiven tyveen. Niin pistetään tänne yksi ja kaksi ja pistetään nyt kolmas vielä, niin se varmasti sieltä sen verran näkyy kun tarvii. Vähän siistitään tuosta vielä ylimääräistä pois. Ja sit otetaan näitä leikattuja. Voit ottaa tuosta koko pätkästäkin, mutta otetaan täältä tämmönen pieni musta palanen. Ja leikataan tuohon vielä, tehdään tämmönen nätti päällytyyppi, että toi punainen saadaan peittoon tuosta päältä. Eli laitetaan tähän tämmönen musta siipi vielä päälle. Tää nyt on varmasti jo vähän sitä hifistelyä. Pistetään siitä vielä pieni pätkä ja koitetaan varovasti leikata näitä ylimääräisiä pois. Päätellään perho. Mä laitan kolmella solmulla tuohon. Noin, ja laitetaan tähän lakkaa pesään. Se voisi kyllä liimakin olla jo ihan hyvä, mutta mennään tällä perinteisellä.
Noin. Annetaan perhon kuivua ja siinä meillä on hyvin kalastava striimeri.